paskata. Tässä on meidän uusi kotikatu. Tyypillisesti täällä nämä pienet kujat on aika hämäriä, mutta on täällä aina jotain valoja, minkä mukaan voi suunnistaa kotia kohti. Tässä on tällainen NS-taksitolppa, minkä kohdalta me kävin tän oikealle. Tällainen hyvä muistisääntö meille, että mihin suuntaan mennään. Sitten tässä on tällainen kuja. Näkyy varmaan tosi hyvin siinä videossa, koska täällä oikeasti saa vähän katsoa jalkoihinsa. Tai siis katsoisi jalkoihinsa, jos näkisi jotain jalkoihinsa. Mutta tällainen, oikeasti tämä on tosi tunnelmallinen. Pieni kuja, mutta tässä pitää opetella erään tällaisen hämärän mukaan. Ja näköjään tämä on siis tämä meidän uusi koti, että me ei ollut koskaan ennen tultu tänne pimeällä itsekään. Tuossa on joku ihan järjettömän iso monttu toinenkin. Täytyy vähän oikeasti katsoa jalkoihinsa, ettei tipahda johonkin kaivoon. Tässä on sellainen kaivo. Katsotaan, että tuleeko täällä missään kohtaa lisää valoja. Ja tää on hauska tällainen livenä kuvattuna, että katsotaan, että jos mä tipun johonkin kaivoon, niin kiljesen sitten tuossa matkalla. Mutta taas hirveän iso kaivo, reikä aukinaisena siis. Ja nyt sitten kävellään omasta portista sisään. Nyt on tässä jo jonkin verran valoakin. Ja täällä on sentään tämmönen jonkunnäköinen valaistus. Täällä on tämmönen, on ihan varmaan näkyykö siinä videolla, mutta tämmönen pieni pistevalaistus tässä polun varrella. Täällä siis pimeä tulee 6:30 aika illalla, että yleensä me ollaan syödään silloin etelä-eurooppalaisista aika myöhään. Yleensä mielellään joskus 9 aika illalla, mutta täällä on pakko syödä vähän aikaisemmin, koska keittiöt menee kiinni. Ups, nyt menin polusta ohitte. Mennäänpäs takaspäin vähän. Ja niin täällä on pakko syödä silloin 6:30 aikaa, ja et pääsee jotenkin kohtuullisesti takaisin. No niin, ja tässä ollaan meidän kotiovella. Päästin Milkko ja katkaisin matka perille. Että menen. Moi!